Niin, nehän ensimmäisestä proviisorikurssistahan olivat epäilleet kovasti, että kun Kuopiossa ruvetaan tämmöisiä kasvattamaan, kouluttamaan, että eihän ne saa mitään työpaikkaa valmistuessaan, mutta kun tuossa jo todettiin, että kyllähän se esimerkiksi heti ensimmäiset pääsi lääketehtaan tutkimusjohtajaksi suoraan valmistumisesta. Minusta niin. Me olemme ensimmäiset 10 vuotta niin paljon parempi niin. Meidän opiskelijat, mitä valmistui Helsingistä. Se oli aivan selvä, että kuopialaisopiskelijat oli fiksumpi, koska ne oli tehnyt siis enemmän siis haastava työ. Niin. Eli Helsingissä oli vielä juuri aloittamassa farmakologian opetusta ja oli vielä nämä vanha-aikaista proffat, joka ei ymmärtänyt, että mitä farmasian opiskelijat oikeasti tarvitsee. Ja meidän työ oli haastava ilman muuta. Minä olin esimerkiksi oppinut Skotlannissa, että kun teet kurssityö, se aloitetaan kello 12 ja se loppuu, kun se loppuu. Se ei loppu kello 5 tai kello 4. Se loppuu, kun se loppuu. Jos on kello 6 tai 7 tai jopa kello 9, jos on huono preparaatti, se täytyy vain jatkaa. Ja kyllä opiskelijat suutuivat. Mutta sanoin, että, ja mä muistan, siis hyvin useasti oli kaikkien fiksuin opiskelija, joka ei saanut nämä suolipalat toimi. Nykyinen rehtori, meidän Mönkkönen, yritti vakuuta mulle, että nämä pieni supistukset oli supistuksia. Mä sanoin, ei, tämä on bussi, joka ravistaa meidän talo. Tämä ei ole suolistosupistus. Niin, täällä vaan osoitus, että tietysti Kuopion koulutus oli mainio. Nykyinen rehtori on meidän koulutuksen saanut. Edellinen, tai ei edellinen, mutta siis se Paronen oli farmaseutisen teknologian proffa, joka oli tietysti myös tehnyt farmakologian kurssit. Että siis meillä on myös tällaisesta akateemista siis puolella, siis hyvin ansioitunut. Kyllä. Joo.